40-vuotiaalle nuorekkaalle Keimololle. Toivottavasti teillä on vielä saman verran ainakin lisää vuosia. Vähintään. Niin. Kenen puolesta tämä tulee? Tapiola Nuuvo. Selvä. Joo. Anna vaan. Kiitos. Kiitos. Joo. Riittää siinä. Okay. Ei se nyt niin voi. No niin. Onneksi olkoon. Sieltähän tulee Keimolaa. No niin. Ja te olette nyt joka tapauksessa niin tätä karting-harrastusta ylläpitänyt pääkaupunkiseudulla kaikkein aktiivisimmin. Että siinä mielessä niin Ollaan te olette enemmän kuin yrittäneet, te olette onnistuneet ja te olette tehneet sitä ja toivottavasti jaksatte tehdä sitä todellakin ne seuraavat 40 vuotta plus. Niin, että 2 lisää. 2 lisää. Niin, Miksi? 20 lisää. 20 lisää. Ai, siis 60 vuotta. Niin, no sit joo. tulee 100. Sitten tulee 100. Selvä. Aivan. Just näin. Tässä voisi arvailla, että minkälainen se on se karttingauto vuonna, siis 60 vuoden päästä. Niin. Käykö se sähköllä? Niin. Se voi käydä sähköllä ja Saattaa kisat olla on varmaan helpostikin aivan sähköä. yhtä kovia kuin tänä päivänä. Joo, varmaan. Juuri. No se on sitten Junnu 3, kun puuttuu. Joo. Tuossa on Se on ton kokoinen. Se on se. Tässä on raketti. Sitten rakettispaketti. Tässä on koffeja ainakin tässä. Mitä kutosia vai? Niin mennään näillä. Kutoset on tuo mun jalkoilla. Ihan hyvä vaan. Eikä lähtee. Laita Ilkka kamerapuolella tänne. Ja mä tuun sinne kohta, joo. Miten kuule täällä muuten tänään, onko täällä ollut paljon vieraita, näitä onnittelijoita? Ei hirveän paljon. No, oliko AKKsta? Ei. Ei tietenkään joo. Keimola on niin vähäpätöinen tekijä. No on niin pieni se seura, joo. Joo. Me saimme semmoisen kirjeen sieltä, että kun seuran ne kuljettajat ovat menestyneet hyvin, niin pyydämme yhden henkilön edustamaan sinne palkintojen jakogaalaan. Joo, kutsu on yhdelle. Ja siis jos on 10 kuljettajia, jotka saa palkintoja, Joo. no sehän menee hienosti. Kyllä meitä on aina arvostettu siitä talosta. Ymmärsikö mä oikein, että te olitte kaksisteen perustamassa? Ei. Minä en Hän ollut. ei ole ollut nimittäin. Ei meitä ole elossa kai kuin 3 enää perustajajäseniä. Varmalla tiedolla. No. Ja sä olet yksi niistä? Yksi minä olen ja sitten on veljeni Jaakko ja hänen ex-rouvansa. Meidän nimet löytyy sieltä perustamiskirjasta. No. Mikä synnytti tämän ajatuksen? Hulluus varmaan. Onko toi Valtteri täällä? Ei ole näkynyt vielä. Tuleeko? Valitse meidän joukkueelle paikka jostain. Onko se ehdotuksia? Onko se ehdotuksia? Ei. Tässä on kaikki keskeiset paikat. Joo, vähän keskeiset paikat. Mä en minkä ikäinen se Häkkinen on, mutta mun mielestä se on pikkusen 7 nuorempi. Niin. Katon. Ja Taru Rinnaa. Oikein innokkaita koko ajan. Nyt kun on hirveän vähän, heti kun on päässyt kotiin, niin on varmasti mukavana, kun siellä on se, ei kun pääse kotiin. Kuluvasta vuodesta voisi sen verran sanoa, että Keimolon FK on loistanut tuossa kuluneen vuonna. Onko meillä 8 vai 9 eri luokkamestaruutta. Suoritusvarmuus on kyllä sillä tasolla, että
kerran, mutta tänä vuonna ainakin se on, ei toi pidä paikkaan, että ottaa kaikki tosissaan sen, koska niinku ihmiset arvostelee. Eroja. Ei oo. Niko Rosbergkin sanoi sillain, niinku, että kyllä Schumacher niinku varmaan vielä on hyvä, koska se on pärjännyt hyvin tommosessa tapahtumissa. Ne ottaa niin ihan täysin tosissaan, että ne koskaan hävitä tahalla. Et se on vähän sama sillain, että jos säkin menet karttingklubille ajaa ja mentäessä ajaa sinne karttingklubille paikka, niin totta kai sä ottaisit sen tosissaan, vaikka se ei ole niin kova kuin fossiiliturnaus arvoltaan. Mutta kun se merkitsee se, mitä olet tehnyt puoli vuotta ennen sitä, esimerkiksi tutustunut niihin autoihin tai jotain tämmöistä. Ei niin kukaan tutustunut. Niin, paitsi Schumacher. Itekseen himassa. Niin tuonne hypoteesien muista. No, kaikki noin sunkin oli hypoteeseen. Joo. Kyllä mä luulen, että sen aika on mennyt. Tulee sitten Felipe Massan kartin kilpailussa. Niin se voitti kaikki vielä viime vuonna ylivoimaisesti, että se oli tosi huikea hyvä siinä. Niin. Toskin on taas se, että se on semmoinen kuin se on. Kaikki otetaan aina hirveän tosissaan ja muut menee leikkiin. Ei ne mene leikkiin, kyllä ne ajaa ihan hampaat tirves siellä. Mä en tiedä mistä sä vedät tommosen käsityksen, että tuonne täysverinen kilpaaja lähtis leikkimään tommoseen paikkaan. Ei sillä ole mitään väliä sillä. Onhan, totta kai, siis totta kai se tekee silloin, kun se menee autoon, niin varmaan ymmärrä, mitä tarkoittaa niinku silloin, kun joku niinku huippukuski, niin se on niinku englanniksi sanottuna, se on niinku super competitive person. Niinku. Se ei riitä, että sä teet parhaas silloin, kun sä oot siellä autossa jo. Vaan sun pitää valmistautua. Niin, no siis niillä on sellaiset jotkut sisäkarting-autot, että kyllä ne kaikki nyt limitin siellä löytää omista kyvyistään. Ne on monta vuotta käynyt suurin osa ajanut niitä kisoja. Sieltä Schumacher ajoi niin hyvin kuin se ajoi siellä, niin se osoitti, että silloin vielä niinku ainakin vuosi sitten oli niinku huikeat niinku motoriset kyvyt. Nyt on vähän huolestuttavaa, sillä ne koko ajan heikkenee se motoriikka ihan jatkuvasti, että siinä voi tulla aika niinku isokin droppi niinku tossa ikätasossa. Eli sit se olisi F1 vaan kiinni siitä, että se auto ei sovi sillä vaan. Se on osittain mahdollista, mutta sitten on mahdollisuus, ei se nopeampi ole kuin Rosberg, mutta se voisi olla ehkä optimaalisella autolla yhtä nopea. Mutta Rosberg on ehkä top 3 kuski F1. Hirveän vaikea sanoa. Se on ainakin niin, mä en tiedä niin miksi Briteissä ne ajattelee, että joku Kubica tai sitten joku Vettel olisi parempi. Et vähintään samaan kastiin, että Hamilton nyt ehkä niinku sanotaan perusteet olettaa, että Rosberg ei olisi ollut yhtä nopea kuin Hamilton samassa tiimissä, koska Hamilton on osoittanut ihan älyttömiä otteita, mutta sitten siitä kun mennään Alonsoon, niin sitten en tiedä, että se voi olla samalla tasolla kuin Alonso. Tai vähintään sama. Sanoisin niin, että se on perusteltua olettaa, että se on samalla tasolla kuin Kubica ja Vettel vähintään. Ja siinäkin on sillä, että eihän Vettel nyt niin ihmeellinen ollut, että se on hävinnyt Webberille tosi paljon. Postin-sarjassa ja siellä voittajana oli tänä vuonna X-Files. Ja toisena tiiminä Rino. Eli tähän sarjan voittoon kuuluu myöskin sitten yksi kappale moottoreita kuuluu tälle ykköstiimille, joka sitten saa noutaa jonakin päivänä tuota radalta. Ja kolmanneksi tuli tiimi T. Viemerön Racing Team. Ja tässä olivat sitten 10 kärki tänä vuonna. Katsotaan, jos tämmöistä se toista kertaa varmaan enää näe. Näinkö me herrat kun lava täynnä? Tää on tuleva. Meina kerran. Ei me tuoda. Otas vielä.
aito fossiili. Mielipiteet tästä radasta lainehtivat laidasta laitaan. Jonkun mielestä mutkat oli liian jyrkkiä, suorat oli liian lyhyitä, ei voida ohittaa, siellä ei pysty ajamaan kilpaa. Ja sitten me pyydettiin Keke Roosberg sinne kerran. Näytäs Keke meille nyt, että voiko siellä ohittaa vai eikö siellä voi. Se veti molemmilta puolilta kaikkein meidän tiukimpien ukkojen ohi. Ja puheet loppu siihen. Ja täytyy sanoa, että tänä päivänä jälkeenpäin ajateltuna se rata opetti Suomen koko Formula 1-kaartin ajamaan mutkaisilla radoilla. Nimittäin niin Mika Häkkinen kuin Mika Salo kuin Jyrki Järvilehto, kaikki ovat Keimolan radan kasvattajia, kaikki ovat oppineet ohittamaan ja kaikki ovat oppineet ajamaan mutkassa lujaa. Me oltiin saatu varmaan tämä Kimmoke Bembölen radalta. Bembölehän oli yksi näitä ensimmäisiä ratoja Suomessa. Legendaarinen Bemböle, jossa on ajettu kaikkia mahdollisia sarjoja ja kilpailuja ja muita, ja se oli sen ajan huippua. Siinä oli ollut tulisieluinen Roland Sarlin, tämmöinen henki ja elämä siellä, joka oli sen radan saanut aikaan ja myöskin harrasti itse sitten tätä karting-autoilua, kilpailua, kävivät muun muassa Amerikassa ja missä ne kävi ajamassa kilpaa. Rolli siirsi minun harrastukseni alkua usealla vuodella sillä lailla, että kun mä kysyin, että no miten tähän hommaan pääsee mukaan, niin Rolle ilmoitti, että onko sulla 10 000 fyrkkaa. No ei mulla ole vieläkään sitä 10 000 ja silti mä kai 4 vuosikymmenellä ajoin kartingia. Eli ei se välttämättä ollut siitä rahasta kiinni, vaan itse olen aina sanonut, että tupakkarahoilla olen ajanut. Mulla on ollut hyvä tupakkatehtaan sponssi koko tämän ajan, eikä tarvinnut mitään muuta kuin olla ostamatta niitä savukkeita, niin sillä on ajettu kilpaa sillä rahalla. En tiedä, toimiiko se tänä päivänä se malli. Vie vaan suoraan tänne kassalle, kyllä me juodaan se. Kun nyt täytetään tuo. Niin just. Mä oon ihan samaa mieltä. Onkohan niitä vielä niitä halpoja sapponoita? Kato, menee nopeammin mitä kalliimpaa otat. Jotain tähän pitää tuossa. 3 vuotta. Jotain siihen pitää laittaa. Laitetaan. Laitetaan. Huomenna. Joo. Kävisikö maanantaina? Ei. Ei maanantai eikä. Arvotaan seuraava sitten. Huomenna käydään. Seuraava me huomenna käydään. Vai arvotaanko uudestaan? Ei arvota, huomenna tullaan hakemaan. Juntunen tulee huomenna hakemaan. Huomenna on rata auki kello 12. Alright, selvän teki. Ei ikärajoa. Hyvä. Nää korjas koko pöydän. Koko pöydän. Hyvä Jarkko, se oli hyvä asia. No niin, joo, kiitoksia. Mikä se oli se voittopalkinto? Aina, moottori. Moottori. Ai niin, teille tulee raketin moottori. Joo. Sillä kun sä jäät. No ei se niin huonosti ollut. No niin, otetaan se. Otetaan. Kussan puolella verran. Lähdetään tuosta radalle ajamaan. Rata auki, eikä ikään.